niin, tervetuloa live-yleisö. Täällä on kova mökkälä. Ollaan Kastelin monitoimitalolla. P19 SM-sarja on nyt siinä vaiheessa, että neljäs finaali. Ols johtaa finaalisarjaa 2-1. Selostajana tänään Juha Vauhtipyörä-Aholla ja asiantuntijana, ruutuasiantuntijanakin toiminut Timo Kukkonen. Tervetuloa. Kiitoksia vaan. Minkälainen lähtöasetelma otteluun, Timo, sun näkemyksen mukaan oot seurannut nyt kauden aikana, miten homma on mennyt, niin mistä lähdetään, minkälaisilla fiiliksillä pelliin luet? No, ensimmäisenä tietenkin silmään pistää se, että nyt on mitalit pöydällä, että tämän pelin panossa se on, että niin kuin jaetaanko mitalit vai laitetaanko ne laatikkoon ja viedään Tampereelle, mutta kotijoukkueella on homma katkolla ja pelit, aikaisemmat pelit on ollut tasaisia, että näin junioripeleissähän maaleja tulee paljon suuntaan ja toiseen, mutta oottasin, että tämäkin peli on tiukka suuntaan tai toiseen, mutta lähdetään katsoa, että kotijoukkueella on katkon paikka ja vierasjoukkue Klassik tietenkin haluaa viedä sarjan sitten huomenna katkolle Tampereelle. Kyllä, juuri näin, ja kun katsotaan vähän tätä matkaa taaksepäin, puolivälierissä ja välierissä, Olsilla on ollut pikkusen kivisempi, toi haastavampi tiefinaali. Klassik ei nyt ihan ole kävellyt finaaliin, mutta kuitenkin vähän helpommin Klassik otti ensimmäisessä finaalissa jatkoajalla 5-4 voiton. Ja sen jälkeen Olssi on pystynyt kääntämään kelekan, niin todennäköisesti Klassikin päässä on tietyllä tavalla vähän niin kuin valmiuksen päässä mietittävää, että miten saadaan henkinen kantti riittää, koska tämmöisessä tilanteessa tällä kaudella ei ole oikein oltu selkä seinään vasten. Kyllä, ihan oikeasta asiasta otit kiinni, että heille uusi tilanne tälle kaudelle, että ollaan niin sanotusti selkä seinää vasten. Ja sitä just tuossa mietittiin ennen tätä lähetystä, että sinällänsä hankala verrata sitä aiempaa kautta siihen, että peli muuttuu ja ottelusarjat muuttuu, kun aletaan pelaamaan samaa joukkuetta vastaan useamman kerran peräkkäin, että sieltä on Ols nyt pystynyt leveämmällä ratkaisijarintamalla ja sitten varmasti löytänyt sieltä niin kuin sopivat lääkkeet siihen Klassikin peliin, ja sillä ovat nyt 2-1 johtoasemassa, ja Klassikilla on nyt sitten tänään, että kohta nähdään, että onko he löytänyt sieltä semmosia lääkkeitä, millä ne saa sen vietyä huomenna Tampereelle. Kyllä, ja varmasti tuossa valmennuksessa molemmissa valmennustiimeissä mietitään tiiviisti sitä, että Olsilla on aika tyypilliseen tappaan pari kenttää pystynyt niin kuin reilusti tehoille, ja Klassikilla on aika lailla yhden tehokentän varassa ollut. Tätä varmasti pitää valmennusjohtajien molempien miettiä, että mitä tälle asialle tehdään. Ols haluaa varmasti pimentää tämän yhden kentän ehdottomasti, ja sitten taas Klassik miettii, että mitä kenttää vastaan sen tehokentän kannattaa kussakin tilanteessa pelata, eikö näin? Kyllä, juuri näin, että niin kuin harvoin ottelusarjoja yksi viisikko voittaa, että siinä on tämä tietenkin Olssin näkökulmasta varmasti hyvä lääke, että saa heidän Klassikin sen tehokentän piettyä nollissa ja muut kentät pelaa voittavaa peliä, niin silloin kotijoukkue on vahvoilla ja Klassikilla tietenkin taas sitten, jos ollaan ykköskentän varassa, niin sen pitää onnistua tänään. Kyllä, juuri näin. No niin, sieltä väkevä kuulutus alkaa, niin kuunnellaanpa kuuluttajan toimesta tämä alakuulutus. Klassik Tampereelta, joukkue pelaajat ovat 7, Poisa Eliu, 9, Lukas Saarila, 11, Viljan Hengon, Pia Veiman, 13, Aalto Karttunen, vaikka joukkueen kapteeni, 14, Arttu Tapio, 21, Atala Veikka, 22, Aapin Aleksi, 41, Pekka Nimi Samu, 43, Aarani Koskari, 44, Aptikari Tuomas, 51, Arva Ratte, 68, Ryhtön Rasmus, 71, Jäsänen Juhannes, 73, Autosari Patteri, 76, Ruusinen Jere, 77, Sitten Sampo, 86, Villumaa Luka, 89, Tore Matias, 91, Olipari Nuho ja 92, Ruotsalainen Kaakko. Päävalmentajana Klassikissa,
Nelosen jälkeen ykkö. No niin, hyvä. Täällä on sen verran kova mökkälä, että tuossa kuulutuksesta ei oikeastaan tänne selostamaan puhuttu mitään. Otetaan vielä kerran. Tervetuloa kaikki linjoille. Ols. Tampereen Classic P19 SM-sarjan neljäs finaali. Ols johtaa finaalisarjaa 2-1. Ensimmäisen osaottelun voitti Classic kotonaan. Toisen ja kolmannen osaottelun voitti Olssi. Varsinkin tämä vieras ryöstö tuossa pohjilla. Tänään kommentaattorina Timo Kukkonen, ruutuasiantuntija salibändin puolelta. Timo, miltä vaikuttaa fiilis? Tuossa oli joukkue tuli kentälle. Syttyykö semmoinen niin kuin taistelutunnelma heti? No aivan varmasti. Ja en ole sillä tavalla kattonut, että onko nämä joukkueet aiemmin pelannut finaaleja salibändissä junioreissa, mutta että varmasti on jokaiselle semmoinen todella mieleenpainuva ja ainutkertainen kokemus pelaajana ja sitten myöskin joukkueena. Kyllä, ja täytyy sanoa, että kun tämä Hornan kattila alkaa olleen melkein täynnä, täällä ei hirveän paljon vapaita paikkoja ole, niin tuossa alkulämpimän aikana, tai kun porukka tuli kentälle, niin tuli itsellekin ihan kylmät väreet, että nyt on niinku oikeasti finaali kyseessä. Kyllä, meininkihän on vähän niin kuin Hiihdon Holmenkolle. Ja käydään läpi aloituskenttä. Tupa on täynnä ja toivottavasti pelinkin on tänään se arvokas. Siihen uskotaan. Lopetan Lukias. Vasempaa laitaa. 4-1. Leppäniemi Samuli. Keskelle otetaan numero 21. Hakava leikkaa. Oikea laitaan. 86. Kuka Myllymaa. Vasen pakki, joukkueen kapteeni 13, Kärttunen Paavo. Ja oikea pakki 68, Myrskan Rasmus. Ja sitten, Olsin joukkue, maali. Numero, kurvetään, Matti! Ols Classic P19. Neljäs finaali on lähdössä käyntiin. Ykköskentän aloituksessa. Ja ottelu lähtee vauhikkaasti varmasti käyntiin tästä. Louhelainen vastaa Hakala aloituksessa. Classicin päättyy, mennään. Ebeling lähtee kulmaukseen. Nopeasti. Kauhilla mennään päästä päähän. Hemmelin saa katkaistua. Ei. Pallo on. Classic pääsee hyökkäykseen ja ottaa pakin mukaan sieltä alempaa. Nyt ottaa pallohan ne on joukkueen kapteeni. Karttunen pitää palloa. Maalin takana mennään. Täällä on kova mökkälä tällä hetkellä. Olisi varmaa. Joukkueet on valmiita vaihtaa nyt. Classic vaihtaa pallolla, molemmat joukkueet pääsee vaihtaa kakkoset kentälle. Classic haluaa ottaa Timo selkeästi pallohallintaa, mitä näyttää. No varmasti haluavat pitää palloa mahdollisimman paljon, niin kun pystyvät, että kuitenkin se pallo on aina se pallan väline näissä pallopeleissä, että ilman sitä on aika hankala tehdä maalia, mutta katsotaan nyt miten tää lähtee tästä pyörimään. Joo, juuri näin. Classic lähtee hyökkäykseen nyt. Menee hiukan maali ohi tuo avaus. Olssi saa pallon takaisin. Lähteekö Olssi vaihtaa pallolla vai hyökkäämään nyt? Olss kierrättää rauhasta pakkia ja lähtee hakemaan rauhallista hyökkäystä. Hyökkäyskentä ei näy vaihtamaan ainakaan vielä.
kaksi pakkia siinä on. Nyt kentällä muun muassa Lämpä Miettinen pakkiparina. Nyt tulee pieniä liikkeitä. Olis tekee vähän pidemmän hyökkäyksen tässä. Ehkä haluaa vähän uuvuttaaksi. Kakko saa pallon. Maalin takana. Pyöritys. Pallo yli. Jaha, Voltti haluaa tähän aikaan pitää palloa tuossa ehkä. Oliko vähän kiusastavaa, mutta ihan tarkoituksella? No varmasti, ja hekin haluavat sen ensimmäisen kontrolloidun hyökkäyksen, että halusivat pientää maltilla ja varmasti nytkin haluavat niinku pysyä pallossa mahdollisimman paljon, että se on aina mukavampi, kun se pallo on sulla itsellä, entä se on vastustajalla. Että mukavampi olla pallossa, kun juosta sen perässä. Kyllä se on juuri näin. Kivi Lompolo, Keskimölö saa pallon. Keskimölö hyvin taitavasti pitää palloa maalin takana. Kivi Lompolo jää maalin taakse ja saa pallon. Sieltä haetaan jo ensimmäistä. Nyt maalivahti Koren saa soja. Hetkinen, siihen tulee vapaalyönti. Siellä oli pieni rike maali edessä, että ilmeisesti maalivahdilla katsottiin pallo oleva jo hallussa ja Onssin pelaaja sitten meni sinne ja katsoi, että oliko se hallussa. Ja tämähän kuuluu pelihenkeen, että tilanteet pitää pelata loppuun asti. Kyllä. No niin, ja nyt saadaan osittain jo kolmoskenttiä kentälle tuossa molemmilta joukkueilta. Kovaa mennään. Rohkeasti hyvä pallonriisto. Taitaa olla pist. Kuis ottaa pallon ja nyt lähdetään rauhassa rakentaa. Hyökkäyttä Olssin toimesta. Klassikki on tuossa tuollaisessa kappavitousasetelmassa puolustamassa nyt tilannetta. Altavaara. Raitin pelaajana lähtee hakemaan. Nyt Evelin tulee vähän alempaa hakemaan laitahyökkäjä palloa. Kyllä. Nyt on ihan, oho, pallo vähän lipsahti, mutta Olssi lähtee nyt selkeästi. Ei lähde höntyilemaan, niin kuin liian nopeita hyökkäyksiä saa pitää palloa. Klassikin Karvauskin on tosi maltillinen, että eivät selvästi halua lähteä hakemaan mitään korkeata prässiä siihen, että alhaalta ottavat kiinni ja koittavat puolustaa tiivisti selvästi tämän palloa. Kyllä, ja ei haluta antaa ainakaan vastahyökkäykselle sitten myöskään tilaa liikaa. Louhelainen saa palloa. Houkutellaan Karvausta vähän ylemmäs, että tulisi tilaa. Eibelin saako pallon? Pieni mailaan lyönti, mutta sitä ei vihelletä. Pakki. Nyt ykköskentän pakkipari. Tarvonen Nyström siellä. Korjaan Karttunen Nyström laatikossa. Nyt vaihdetaan molemmilta. Pelaajan kentälle. Pyörähtää hyvin ympäri, mutta Kakko sai pienen kosketuksen palloon. Sieltä tullaan uudelleen. Lasse tulee nyt kovalla karvauksella, kun pääsee tuonne kulmaukseen. Ja onnistuu riistään paha paikka, mutta ei tämä niin paha veto. Myös lähtee maaliin ohi onneksi Olssin kannalta. Osoittaa nyt pallon. Lasse jää karvaamaan yllältä. Ja ihan järkevästi karvaakin, kun pallo on irti. Joo, selvästi on Klassikilla sovittu, että silloin kun pallo jää tuonne hyökkäyspäähän, niin sitten annetaan paine kyllä niin ylempää, että siinä muutama riisto jo saa, mikä yhden puolittaisen maalipaita. Ja kaukaa laukaus menee puolustuksesta yli ja molemmat joukkueet pääsee vaihtamaan taas kenttään. Aika tasaisissa merkeissä on lähdetty liikkeelle. Joo, ja semmonen tunnusteleva alku meillä molemmilla, että en tiedä näkyykö, tuntuuko pelin panokset ja semmoinen pieni hermostuneisuus, että sehän olisi ihan inhimillistäkin tässä kohtaa, että saattaa pientä jännitystä olla ilmassa, mutta eiköhän se tuosta muutaman minuutin päästä jo viimeistään unohtunut. Kyllä, pelattu 4:50 ja Klassik jatkaa edelleen tuolta kulmauksesta. Olssilla on nyt kolmas kentällinen siellä elämää Virkkala Kivilompolo. Hyökkäyskenttänä. Ja aika paljon, joo kyllä. Klassik hakkee selkeästi tuosta kulmauksesta tuonne ja pakit ampuu aika rohkeasti. Varmaan halutaan tuonne maskiin.
vetoja. Joo, ja yleensäkin laukauksia, että ne on aina vaarallisia, että meni vaikka vähän kauempaa, kun ne maaliasti menee, mutta tuota, sinällä se tuossa ei ollut sen näkökulmasta isoa hätää, että sieltä ei viisikon keskeltä eikä tälleen päästä ampumaan, vaan tuota ulkokehältä on taas toistaiseksi joutunut ampumaan. Juuri näin, ja Karvonen on ollut hyvä maalissa tässä finaalisarjassa. Kyllä. Joukkueen kapteeni Klassikelta, pakkiparina nyt Karttunen Nyström. Karttunen pelaa raitilta. Nyström, Karttunen. On sillä yksi karvaa tuolta ylempää ja muut pelaajat on omalla kenttäpuolella. Tiiminä pidetään pakka. Molemmat joukkueet selkeästi aika varmaan päälle tässä nyt vielä hakkee. Vältetään virheitä. Sieltä veto, mutta Lasi karvaa ylältä, saa pallon ja pääsee kulmauksesta pyörittämään. Karkaa pallo tuonne alemmaksi. Todennäköisesti vaihtoja tehdään hyvin pian, kun vaan tilanne antaa sen myöten. Lasi ei tarkoituksellakaan anna Aussi vielä vaihtaa. Pallollisella on vähän helpompi aina pitää huoli, että puolustava joukkue ei pääse vaihtaa. Nyt tulee pidempi avaus, on hyvä. Hyvä! Näytti suhkuhpalta, mutta pieni mailaan kosketus varmaan tuli tuossa. Joo, siinä kun Lassik lähti vaihtamaan, niin Ols nosti heti sitten vähän ylemmäs, että tuota, pääsi siinä riistoa yrittämään vähän ylempää ja pääsi suoraan maalipaikkaan, mutta Lassik purki tämän sitten tuollaisella yhdellä pitkällä syötöllä. Kyllä. Ja Miettinen nyt karkaa palloa, mutta onneksi pelikaverit on apuna kakkopallolla. Kakko on ollut tehokas finaalisarjassa myös. Ja nyt mennään kulmauksesta. Kakko saa pallon uudelleen. Nyt tulee nopea vastahyökkäys. Nyt on paha vastahyökkäys. Pääseekö kantilta ampuu? Nyt on tunnelma. Paha veto! Sieltä pääsi nyt sitten Classic rankaseen tuosta. Pikkusen ehkä tuommoista pallo poppii sinne tänne. Joo, et siinä Classic sai sen Olssin palloriston jälkeen hyökkäyksen poikki keskialueella ja siitä sitten pääsi tuota hyvää maalipaikkaa ja veto on hyvä, se menee aika lailla rimaa alle, että sinällänsä hankala maalivahdille, että tuossa päästään. Tuota, peli on nyt avattu ja näinhän se menee aina, että maalit muuttaa pelejä ja katsotaan nyt aiheuttaako tää mitään se isompaa muutosta vielä tässä. Kyllä, ja maalintekijä taisi olla kolmoskentästä numero 14 Arttu Tapio. Kyllä. Elikkä Classic mursi tämän myytin, mistä puhuttiin ennen peliä. No näinhän niissä yleensä käy. Näin juuri. Kaikkia kenttiä tarvitaan. No niin, ja Ous lähtee sieltä. Kolmoskentällä jatkaa. Pelattu 7-0-3. Äskettäin Classic kenty 0-1-5. Lassi 1-0 johtoo. Maalin tekijänä numero 14 Arttu Tapio ja syöttö numero 77 Sihteen Sampo. Sampo Silkkinen merkittiin syöttäjäksi tuohon maaliin ja nyt Ols lähtee pallonhallinnan kautta tulemaan kolmoskentällä. Paha! Pieni lipsaus. Nyt kivilopulla pitää palloa. Pallo kuitenkin yli. Otetaanpa. OLS jatkaa kuitenkin vielä kolmosella varmaan yhden hyökkäyksen tästä ja Lassikillakin on siellä. Karvaus aika alhaalla. Joo, vaikka karvaus on matala, niin on siinä Klassikilla kuitenkin semmonen, että heti jos tulee tommonen vähän pomppunen tai irtopallo tai huono tuota tilanne, niin heti nostetaan tuo karvaus kyllä sitten ylöspäin, että kyllä reagoidaan heti. Joo, selkeästi suorastaan tuossa kolme hyökkääjää kyttäset, että jos tulee virhe, niin kaikki iskee saman tien. Kyllä. Nyt Olssi pääsee vaihtaa tuolla ja Klassik tekee saman homman. Ja Olssilta ykkönen sisään. Paki pokkaa. Altavaara saa pallon nyt. Twist. Louhelainen hakkee keskeltä paikkaa. Katsotaan pääseekö tuosta neljän keskeltä. Ampuu, nyt saa pallon. Hyvä syöttö. Otto puolustaja blokkaa tuon laukauksen. Twist.
Hauhelainen antaa takaisin Kristille, mutta nyt Lassi karvaa kolmella tuolla yllätä, kolmella kolmia vastaan. Kristi purki hyvin tuossa kyllä prässin. Joo, heti tuli vähän harha syöttöä ja pikkusen hidasta syöttöä, niin heti sieltä nostettiin kyllä ja yritettiin riistaa. Nyt Peltavaara ampuu. Torelli torjuu. Louhelainen, mutta on sillä vähän flouta päällä. Louhelainen uudelleen. Mennään vauhilla. Ei. Sieltä hyvä katkaisu takatolpalle. Olisi tullut paha syöttö tuossa, jos ei saanut katkaisee. Vielä ehkä näyttää vähän sekaavalta molempien joukkueen. Ei ehkä päästä ihan siihen peliin, mitä haetaan vai mitä? No ei varmasti ole semmoista peliä, mitä molempien joukkueiden valmentajat ajattelee. Että pikkusen mennään sulle mulle ja sitten tuota, siitä sitten Classic vähän just semmoista saikin se avausmaali, että sulle mulle ja pomppi Classicille ja sitten oli pallo maalissa, mutta tämä on vielä semmoista tunnustelevaa ja pikkusen hakusessa molemmin. Kyllä. Ja ehkä aika lailla virheitä välttelevää, että vähän on riskiottoja vielä tähän mennessä tullut. Kyllä, nimenomaan. Ja Aus kakkonen laatikossa. Maali tehnyt. Niin hyvä syöttö laajalta ja raitin tuolle Petoon, mutta vähän oli maali. Ja Aus lähtee nyt hyökkäykseen. Keskellä Aaro Haverinen, sentteri hakki aika ylältä tällä hetkellä paikkaa. Se tulee pallon menetys Järnillä. Ja tämä pallon menetys kostaantuu ja sama mies Arttu Tapio on tänään todella kovassa liekissä. Hyödyntänyt kaksi maalipaikkaa, takaa yläpelti soi ja mitäs nyt? No nyt taas tämmönen vähän sama tyypillinen tilanne kuin ensimmäisessä maalissa, että Klassik katkaisee siinä Olssin avauksen ja lähtee vastaan ja siitä 2-1 ja Tapio päättää ratkaista itse ja ampuu pallon takakulmaa, että hyvä viimeistely jälleen kerran, mutta tuota, nyt on kotijoukkueella vähän kaipaa semmoista, että niinku päästään peliin mukaan, että tuota, kaksi maalia ei sinällään ole yhtään mitään, että, mutta tuota, ilmettä kaipaisi kotijoukkueen peliin. Kyllä, nyt täytyy. Kyllä. Lassi Toren maali. Maalintekijäntö 14, Tapio Arttu ja syöttäjä 9, Saarela Luukas. Luukas Saarela syöttäjäksi äskeiseen maaliin. Pelattu 10-19 ja Ols Klassi B19-4 finaali. Ja kotijoukkueelta kolmannen laatikossa elämää hakkee täältä vasemmalta. Itse asiassa Klassi karvaa aika tehokkaasti tällä hetkellä ja järkevästi, koska ei pääse syöttämään pidempiä avaavia syöttöjä oikeastaan mihinkään reikään. Joo, että liikkeet on hyviä ja muoto on hyvä, niin sinne on hankala mennä. Että joukkueella toistaiseksi on vähän vaikeampi päästä alueelle. Totta. Tuosta tuli yksi laukaus, mutta se vähän ohi. Diagonaalisyöttö kulmaukseen. Klassik tulee sieltä ja ottaa taas joukkueen kapteeni pallolla. Hakala on sentterinä ja käytetään alempaa hakemaan palloa välillä. Nyström. Ja vaihdetaan kenttää. Molemmat vaihtaa. Klassik pitää palloa tällä hetkellä. Hyvä syöttö kulmaukseen. Maalin takana. Mennään. Hyvä puhas pallon riisto. Lähteekö Olssi nopeammin ylöspäin? No, nyt rauhoitetaan tilannetta. Ehkä näissä voisi jonkun kerran tämmöisessä tilanteessa lähteä painaa hiileen ylöspäin, koska Klassik pääsee nyt taas tuohon asetelmaan ja ne on onnistunut tällä. Joo, ja kyllähän se riiston jälkeen just on se pelinkäännön paikka parhaimmillaan, että toisen muoto on siinä kohtaa rikki, niin siellä on yleensä ne isoimmat tilat. Joo, nyt tullaan vauhilla. Ja se oli todella paha, mutta tilipistu tuo veto. Se on ollut takaylänurkkaa kohti erittäin vaarallinen veto. Nyt Klassik hiukan tällä hetkellä juuri vie kovalla liikkeellä. Palo. Riisto, katsotaan saadaanko vielä Olssin toimesta tähän mennessä ottelu. Kaukaa veto. Rohkia avaus. Ei kostaudu. Ebelin. Välimaa. Rintala, taitava syöttö.
Ja mahtava veto! Sieltä se maali tulee! Tuossa oikeastaan tuo Lintalan taitava syöttö rystynä tuonne kulmaukseen. Vähän Mika Kahasmainen. Mitä tästä maalista, miksi se syntyy? Joo, että siinä Oksin pääsi nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan kunnolla alueelle. Ja siinä sitten päästiin sinne muodon sisään ja erittäin hyvä veto tuonne takakulmaan, että käytännössä maalivailla ei kyllä mitään mahdollisuuksia tuohon. Kotijoukkuekin taas on nyt sitten hyppäs peliin mukaan. Kyllä, Louhelaisen Iivolta loistavan viimeisteli, mutta annan isot pisteet kyllä tuohon Lintalan erittäin nerokkaalle syötölle, koska puolustusta ei ollut välissä. Tilanne 1-2, 12.39 pelattu ja nyt Olssi taas pelissä mukana. 12.39, Osta mennään yhteen kahteen. Valitikin numero 24. Jännä, että se syöttäjä kirjattu kuitenkin. Lintala teki hyvän esityön, mutta voi niitä jälkikäteen voi olla, että joku korjaakin, mutta itse olisi antanut. Joo, kyllä siitä syöttöpisteen olisi ansainnut, ehdottomasti. Kyllä. Nyt on... Klassik pääsee jatkoon tästä peliä. Olssilta selkeästi nyt kakkoskenttä. Nyt ehkä Olssi sai varmasti pidettä tuosta äskeisestä. Hyvä torjunta, tärkeä torjunta. Ja uudelleen pallon. Kyllä, Karvonen otti tuossa aika elettömästi vedon. Se tuli pahasti tuollain niinku peitelty veto. Joo, ja oli hyvä korkunen tuommoinen veto, että hyvä torjunta siinä Karvosella. Ei ollut missään tapauksessa helppo. Ei, kyllä. Tulee Haverinen, antaa kulmaukseen. Järvi, Haverinen, Miettinen. Hyvin lähellä maalia tuoli. Melkein tuntuisi, että videokameralla olisi tehnyt katsoa kävikä, mutta ehkä se veskari otti sen. Todennäköisesti veskari otti sen, mutta oli hyvin pelattu paikka tuonne takatolmalle. Pienestä kiinni oli tasoitus. Todella lähellä ja aivan loistava maali paikkaa syöttö. Ja se maalivahti oli tuossa nyt. Annetaan siitä Koreilin Matiakselle täydet pisteet. Se oli game saver tässä kohtaa. Kyllä tässä kohtaa. Täällä tosiaan selostaa pitää huutamalla, täällä on niin hirviä mökkälä hallissa, että 14.30 pelattu ottelu ensimmäistä erää ja tilanne 1-2. Kivilompolo. Helomaa liikkuu tuonne välialueelle. Siekkinen nousee myös vähän ylemmäksi. Nyt ehkä Olssilla vähän enemmän kiertää ja rupes liikkuu pelaajat. Tässä niinku liikutetaan nyt palloa ja miehet liikkuu myös. Kivilompolo saa viettyä pallon. Hyvin, hyvin suojaa loppuun asti. Kivilompolo pitää edelleen. Hienosti tulee tuolta pressiolta. Hyvä syöttö. Nyt varmasti mennään kahdella pressiin. Klasik tulee vastaan. Nyt on vähän paikka, mutta loistavasti puolustaja tuossa esti tuon laukauksen. Se olisi ollut erittäin vaarallinen. Ulus vetoo takatolpaan ohi. Nyt Klasik saa vähän, pääsee niskan päälle hyökkäämään. Ei se olisi pilli. Onko elämää pallo? Piti. Taistelin tuossa äsken, nyt on Siekkinen pallo. Joo, nyt on vähän semmoinen ei varmaan valmentajien unelmapeli, että mennään sulle mulle päästä päähän. Että tuota, semmoista ei varmaan, se on yleisöön menevää ja mukava katto, mutta ei varmasti semmoista valmentajan toimintaa peliä. Mutta oliko näin, että Olssi alkoi liikkuu pikkusen enemmän miehet myös, että pelkästään ei pallo mene? Kyllä varmasti, että tuo tehty maali varmasti vapautti pikkusen, että tuota, semmoista alkujännitystä ei enää tarvi, että tuota, on selvästi pallossa parempi tempo ja jalassakin parempi tempo. Kyllä, ja Valtavaara tulee. Ja maali! Sieltä tulee! Kävikö tuossa puolustaja vai hyökkäjä kautta pallon? Mutta joka tapauksessa nyt Valtavaara tekee hyvän röyhkiä, nousi pakkina. Ampuu tonne ruuhkaan, pallo maaliin. Katsotaan, kuka merkitään syöttäjäksi. Valtavaara taisi olla niin, että maali ohjattiin tuolta
päästä vähän mennään, niin kuin juuri sanoin. Joo, ja aika yksinkertaisella, että ei siitä muuta kuin laidasta sisään ja palloa maalille. Ja se on vähän tämmöistä playoff-henkeä silloin, että silloin nyt se pomppasi siitä maaliin ja peli on 2-2. Että ei se monestikaan tarvitse kauhean monimutkaista olla, ja yksinkertainen tuotti tällä kertaa tuosta. Kyllä, ja maalintekijä saattoi olla Lintalan Kalle, joka on ajassa. Ajassa 6-12. Olsta soittaa 2-2. Maalintekijänä numero 64, Lintala! Ja syöminen numero 22, Aapo Hatara! Kyllä! Kalle Lintala maalintekijä. Aapo Valtavaara ykköskentästä nyt sai pisteet, ja Valtavaaralle kyllä pisteet tuosta röyhkeästä nousut, ja pelasi pallo juuri oikeaan paikkaan, ja siellä oli röyhkeä hyökkääjä sitten. Kyllä. Nyt on kotiyleisö viimeistään herätelty uudelleen. Päästä päähän mennään kyllä koko ajan. Järni karvaa voimakkaasti. Ei anna löysää kyllä yhtään tuohon. Klassikko. Nyt on pikkusen Keitselässä, Lasik pääsee avaamaan, laittaa pallonpeliin nopeasti. Joukkueen kapteeni ampuu, mutta hieno katko. Nyt on tuossa hyvä paikka, mutta pallo kikkaa. Tuosta lavasta lähti pölyt pallon päältä. Averinen. Nyt lähtee kaveri jäähylle sieltä. Meni mulla ainakin ohi, että kuka saa rangaistuksen ja mistä saa. Katsotaanpa, mitä se tuomari sieltä nyt sitten päällä. Kakko jäähylle. Itse en ymmärrä mitään muuta kuin mahdollinen estäminen. Jos tota tilannetta katsoo, Haverinen taisteli pallolla. Liikku rohkeasti. On se pelaaja jäähylle. Katsotaan, mitä ottelun tapahtumme ei tulle. Joo, nyt meni ihan ohi kyllä, että mistä tämä tuli. Että en vielä nähnyt edes tuomarin näyttöä, että mikä oli syy. Pelattu 17.08 ja nyt Olseta Tuomas Kakko, 2 minuutin rangaistus. Ja minähän olen vain selostaja, mutta Timo Kukkonen täällä asiantuntijana myöskin on vähän pihalla, että mitä tapahtuu. Joo. Näytti aika semmoiselta tasapuoliselta väännöltä. Kyllä, kyllä. Ja ajassa 17.08, osasta 2 minuutin jäähyä. Jäähyä kärsimään numero 7, Tuomas Kakko. Ja jäähy syynä, arvaton mailalla pelaaminen. Okei, eli siinä on voinut osua joku vaikka maila vahingossa päähän tuossa karvaustilanteessa. Sitten menee tohon. Ihan vihellettävissä, ja eipä siellä kotijoukkue kauheasti ainakaan protestoinut tästä. Ei joo, se on juuri näin. Vaikka se vahingossa jokainen pelaaja on aina vastuussa mailastaan. Paha veto, mutta aivan loistava puolustus siinä. Olsin nelikko hoitaa hyvin. Pääseekö ampuu vielä? Siellä Olsin AV on alkanut tähän mennessä hyvin. 4 on tiivis. Pahasti kamppii pallo, mutta Olssi hoitaa sen. Siinä meni maalivaiheen alueelle. Klassik hyökkääjä. Numero 86. Ja sen takia nyt sitten. Olssi pääsee jatkaa tuosta. 1:10 rangaistusta jäljellä. Loistava. Loistavasti tullaan sieltä trassialta ja pelataan rohkia peliä. Tää on oikein. Klassik lähtee laittaa YB-kuviota kuntoon. Siinä on Nyström. Toisen laukajan paikalla. Täällä alempana. 4 on hyvin kasassa tällä hetkellä. Klausilla. Ei ole reikää, mistä ampua nyt. Ja loistavasti kapalla peittää siinä Ebelingin Maxi tuon. Paha veto vähän ohi maalin. Tämä on niin jännittävä tilanne. Lämsä, Ebeling, Haverinen siellä muun muassa.
Rohkeasti lähtee siinä Ebeling haastamaan. Nyt on vaan paha paikka. Nyt tuli pieni puolustusvirhe kyllä ihan selkeästi tossa. Ja Klasik pääsee rankaseen tuon. Mitä sanot, Timo? No joo, siinä Olks riisti palloja ja lähti jo vastaan. Ja se ei meni multa ohi, että lähtikö sieltä vaihtoon jo alivoimapelaajia. Mutta silloin tietenkin kun olet alivoimalla ja saat riiston, niin oot ylivoimalla seuraavassa hyökkäyksessä ja Klassik nyt sen käytti. Että sinällä se harmi kotijoukkue, että hyvä AV nyt vähän niin kuin sitten ei saanut sitä palkintoa, että pienestä kiinni. Mutta kyllä, juuri näin. Tehän tässä mitään. Klassik menee nyt 3-2 johtoon. Klassik meni 2-3 johtoon, 19-08 pelattu. Klassik sai tosiaan YV:n tuossa Olssin varomattomaan mailalla pelaamisen johosta ja peli jatkuu, mutta tosiaan mä katsoin samaa, että vaihto oli kesken tuossa, että yksi AV-pelaaja oli vaihtamassa, niin ei ehtinyt enää palaalle. Mutta peli jatkuu. 2-3 johtoon. Kyllä oli aloituksen jälkeen ylärimassa pallo putos tuohon maaliviivalle ja jos olisi maalikamera, niin varmasti olisi tarkistettu, kävikö jopa viivan toisella puolella. Varmasti jos olisi semmoinen maali, että tuomari oli kyllä hyvin sijoittunut. Tuomari oli sijoittunut ihan vielä. Seisoi siinä maaliviivan suoralla linjalla, että varmasti näkyy. Tuomari näytti heti, että se oli. Nyt Ols lähtee hyökkäämään voimakkaasti. Hyvä veto sieltä vähän yläkulmaa ohi. Rohkeasti Lintala, Ebeling. Louhelainen sieltä ykköskenttä painaa hiileen ja 19.37 lattu tilanne 2-3, Old Classic neljäs finaali. Ja pallo on jo pelissä 19.40 vai? Nyt pissii tämä erä paketellaan. Klassik saattaa vielä yhden hyökkäyksen hakea tuosta. Joo, varmasti haluavat tähän sen viimeisen tilanteen hakea, että haluan varmistaa, että lähtevät ainakin yhden maalin johtoasemassa eräältä ollut. Paha laukaus, sieltä tuleekin, mutta puolustaja jalan kautta. Ja 20 minuuttia pelattu ja tässä vaiheessa. Ja tilanne 2-3. Otetaan lyhyt kommentti vielä asiantuntija Timo Kukkonen ensimmäisestä erästä. Miltä peli näytti ja miten katsoit sitä myös sitten valmentajien silmiin, että oliko sitä mitä valmentajat toivoi vai ei? No jos mietitään ensin kotijoukkueen näkökulmasta, niin alku oli varovainen, tunnusteleva, mistä johtuu, hermostunut pelipanos, tämmöinen, ja Klassik siinä sitten meni 0-2 johtoon ja sitten siinä varmaan niin kuin laukesi myös kotijoukkueen se niin sanottu mahdollinen jännitys, että hei, että eihän nythän pitää alkaa pelaamaan, että pärjätään tässä, ja sieltä sitten Ols teki 2 maalia ja päästi tasoihin ja ilmehän oli ihan erinäköinen kotijoukkue. Ja tuohon erään loppuun nyt sitten Klassik sai sen ylivoima ja lopulta myöskin käytti sen. Ja Klassik varmaan sai semmoisen alun, minkä halusi, että pääsivät vieraissa heti 0-2 johtoon. Mutta sitten siinä Ols pääsi tasoihin pelissä, mutta Klassik kuitenkin sai vielä johtomaali tehtyä ylivoimalla ja varmasti heille mieluinen eräs. Kyllä, ja niin kuin puhuttiin tuossa, niin selkeästi katsoja ystävällinen peli kuitenkin sikäli, että päästä päähän mennään. Ja oikeastaan näissä niin kuin poikien peleissä verrattuna miesten peleihin ehkä, niin kun välillä on järkiä enemmän kuin ymmärrystä tietyissä tilanteissa, niin ehkä se tuo myös semmoista mukavaa. Niin kuin tämä on kuitenkin vaan salibändiä. Nimenomaan, ja se tuo semmoisen viide-elementin meille, että silloin kun tuolla miesten peleissä ja huippukaa tämmöisellä ihan korkeammalla sarjatasolla mennään peliin, taktinen osaaminen on paljon korkeammalla kuin juniorisalibändissä, niin se sitten vie vähän sitä semmoista viide-elementtiä myöskin pois, vaikka hyvä taktinen osaaminen on omanlaista viihdettä. Kyllä. Reilu 10 minuuttia erätaukoa jäljellä, niin laitetaan vähäksi aikaa tässä lähetysmutelle ja me palataan Timon Kukkosen kanssa linjalle tuossa noin 9 minuutin päästä, niin toisesta erää kohti.
54 kuntosali, jossa on ollut monipuolisia laadukkaita laitevalikoimaa, joista kyllä hyvällä ilmapiirillä. Kourilla OS-ottelu saa 10% valmennuksen kaikista kuntosalikorteista. Tervetuloa ilman tätä tutustumiskäynnilleen 3 ja 6 välillä. OS Classic P19 SM-sarjan finaalia mennään. Tilanne 2-3. Minuutin päästä jatkuu toinen erä. Tällä hetkellä Klassikin maalintekijänä Tapio Arttu tehnyt 2 maalia ja Leppäniemi Samuli 1. Ja Olssilta Louhelaisen Iivo ja Lintolan Kalle. Täällä on asiantuntijana Kukkosen Timo. Ruudussakin oot käynyt Rankkojankkojen naisten ja Olssin miesten pelejä kommentoimaan. Miten vertaisit pikaisesti tämmöstä niinku nuorten peliä tuonne niinku aikuisten peliin, ja otetaan ihan pikaisesti kiinni tässä vielä? Jos sitä mitä sivuttiin siinä erätauon alussa, että tuolla aikuisilla se peli on enemmän taktisempaa ja semmonen taso on korkeammalla, että täällä sitten taas enemmän on tämmöstä niinku viihdyttävämpää, jossa pallo vaihtaa nopeammin edun omistajaa ja tilanteet vaihtuu myöskin sitä, että tavallaan aikuisilla on varmaan jäänkin puolesta korkeampi tämmönen taktinen osaamista. Ja näin päästään aloittelemaan toista. Kyllä. Klassikin joukkueessa 3-2. Edellisen enää ensimmäisenä torjunnat. OS 4 torjuntaa, Klassik 3 torjuntaa. OS 4 torjuntaa, Klassik 3 torjuntaa, mutta itse asiassa torjuntojen laatu oli erinomainen ja noin vähän torjuntoja, niin tuo kuvastaa kyllä, että aika hyvin blokattiin vetoja. Kyllä, että niinku molemmat torjunnat meni tasaan ja maaleissakin yksi ero ja maalivahdit molemmissa päissä hyviä torjuntoja, että myöskin molempien joukkueiden peittopeli oli hyvällä tasolla. Oli. Ja mitään roikkuvetoja ei laiteta maalille, vaan kun ammutaan, niin se on kunnon maalitilanne. Kyllä. Nyström. Karttunen. Paavo Karttunen, joukkueen kapteeni. Tällä on raitilta ja Nyström leftiltä. Ja Hakala tässä joukkueen ykköskentän sentteri pitää palloa ja varmasti klassikko. Tämä toisenkin viisikon päästään pallon kanssa kentälle, että erää on mukava aloittaa pallon kanssa. Kyllä. Ja Moisalan Julius on tässä reunalla nyt. Pystytään lähteä hakemaan vähän keskiaikaa. Nyt on Silgreni toisena pakkina. Moisala. Silgren kuitenkin pakistaa tuossa. Olssi pääsee pikkusen katkoon. Sieltä maillaan kopautusta ja siitä molemmat pääsee sitten vaihtaan tarvittaessa. Olssilla oli vain yksi vaihto. Yhden pelaajan vaihto, niin sai Järni kakko ja Haverinen sentterinä tästä kentästä. Järni lähtee ottaa ylältä kiinni. Selkeästi nyt yksi karvaa ylempää ja muut pitää omat paikkansa. Hyvä katko kakolta! Kakko! Hyvä syöttö Haveriselle, mutta nyt pallo vähän poppaa uudelleen. Haverinen. Kakko! Haverinen kakko. Pakkia löytyy molempaa. Järni. Haverinen lähtee kuskaan kunnolla. Nyt otetaan pakit kuskaan. Miettinen saa pallon. Kuluttaja kappaa hyvin siinä. Kakko. Nyt on karvaus ylhäällä. Järni saa pallon. Olsilla on hyvä momentum, jos nyt saisi vedon aikaa. Kakko ampuu, mutta puolustajan kautta päättyy. Järni, Haverinen. Kakko! Ei. Uutta paikkaa. Nyt on Klassikilla hapottaa. Nyt ei palloa vastaan luovuttaa helpolla. Kakko. Haverinen. Nyt ei vastaa Miettinen. Lämsä. Nyt osa pääsee Klassikista ja vaihtaa. Hyvä syöttö Kakolle. Kakko pitää palloa. Olsillakin on pitkä vaihto. Hyvä syöttö maali eteen. Ei. Siinä puolustaja luki tuon hyvin. Nyt on kova tilanne päällä. Nyt Järni lähtee vielä karvaamaan. Olsilla on aika väsyneet miehet. Nyt pitäisi saada joku pelikatkoaikaa. Ettei vaan väsyneitä miehiä vastaan pääse iskeen. Nyt suojaus. Sieltä Miettinen.
mutta päättyä kohti lähettää. Osaa vaihtaa. Osaa kolmoskenttää tulleen siellä jo kentälle. Hyvä pallonhallinta jakso tuossa hetki aikaa, Timo, eikö näin? Joo, että ollut sillä oli hyvä maltti siinä karvauksessa, että malttavat pysyä ja odottaa semmoista klassikilta vähän huonoa ratkaisua ja saada siitä riistoja pitkän tuommoisen hyökkäyksen. Kyllä, hyvin maltillisesti. Siinä tuli oikeastaan jalalla kampitus, mutta se oli vahinko, niin tuomari ei heitä jäähylle. Joo, ja eikä siinä maalipaikka ole menoa esteen. Ei lähellekään, joo, kyllä. Olssi tulee aika röyhkeästi siellä. Virkkala siinä aika terävästi. Oikeastaan vähän kärppämäisesti koplaa ton pallon tosta. Virkkalalla on nopeat kädet. Joo, että Olssi antaa kyllä hyvän paineen tuolla omassa puolustuskulmassa. Ja sai pallon itelle. Kyllä, että saa sitä riistoja pallon itelle. Kyllä, sieltä lähtee. Rötkäyttä käyntiin. Keskimölö ja Siekkinen taitaa olla nyt pakkiparina hyökkäyksessä. Virkkala elämää Kivilompoloon. Kivilompolo kyttää tuolla reunassa paikkaa, Keskimölö yrittää palloa. Lassi karvaa nyt hiukan vaihtelevasti, kiertää tuo karvaus. Nyt pikkusen tuo Elamaa veto kiksas tuolta ja lähti taivaan tuuliin. Varmasti oli tarkoitettu vähän tonne maskiin. Joo, siellä on Jolssi pelaaja maskissa, että sinällä se harmi, että nyt sitten varmaan karkastuu veto tuonne yli, mutta ajatus oli hyvä, että siellä oli Jolssi pelaaja maskissa, että tuota, siitä kun olisi pallo saanut maalia kohti, niin se olisi voinut olla vaarallinen. Kyllä. Classic nyt ehkä on tiivistänyt välillä sillä, että nyt ykkönen kakkonen tässä käy, että taas on ykkönen kentällä kolmatta kertaa jo tähän. 25-17 pelattu. Joo, se voi olla Klassikin valmennuksesta tämmönen, että haluavat tiettyä viisikkoa peluttaa Olssin tiettyä viisikkoa vastaan ja koittavat tällä tavalla saada jotakin otetta pelissä. Ja hienosti riistää röyhkeästi Olssi tuossa ja veto takatolpalta hiukan ohi. Nyt on Ebeling, Lintala hyökkäyksen kärkenä, maila tipahtaa. Silloin ei kärsi pelata ollenkaan, se jäähy saman tien etukulmaan ohi siitä. Aika väkevä veto. Väkevä veto tuli siinä. Räsäsen Johannes ampui tuossa kohtaa. Ja nyt lähtee Wolfrakentaan. Hyökkäystä Hallalta. Aika kova Mökkälä on hallissa nyt. Hänsä pakko hyvin pitää palloa, vaikka saa kovan karvauksen päälle. Muun muassa ruotsalainen tuossa iskee kovasti kylkeen. Nyt siellä on Klassikilla vähän sekalainen kenttä kentällä. Miettinen kakko. Numero 7, Miettinen. Nyt on riski tuossa pahasti, mutta siinä ei ollut riski, että hyvin itiasiassa tuossa Olssi sitten lopulta sääntöjen mukaisesti pystyi vielä juuri estämään tuohon. Joo, sinä puolustaja pelasi ihan oikein, että oli hyökkäjä ja maalivahin välissä ja pystyi sen vaarallisemman tilanteen sitä estämään, että hyvin siinä Classic tuli kohti maalia, mutta ei se loppujen lopuksi niin kauhean vaarallinen tilanne ollut. Joo, siinä olisi maila saanut välleen, niin olisi ollut paha, mutta kyllä. Se on jossittelua se. Ja nyt pääsee Pous lähtee hakemaan rauhallisesti hyökkäystä. Keskimmölö kehtyy keskelle. Siekkinen Elamaa. Elamaa yritti tuohon keskustaan. Kivilompololla oli hyvä liike tuohon, mutta tällä kertaa syöttö ei mene perille. Olssi jatkaa Keskimölö. Hyvä yritys tuonne Kivilompololle taakse. Elamaa. Ja Siekkinen pitää palloa Keskimölön. Klassik vähän hermostuu, joku ei pääse palloa pitämään. Kivilompolo
Pellaajat laittaa vähän paikkoja ja kyllä tämä lähtee kentällinen hakemaan hyökkäystä. Kivilampolo. Keskimmälö. Nyt oikeastaan kiusottelevasti pitää Ulssi palloa. Hyökkäyskenttää varmasti ottaa päähän, kun ei pääse palloon. Siinä on ykköskentä hyökkäjiä laatikossa kuitenkin kasvittu. Joo, ja se voi olla Ulssin ihan taktinen valintakin, että jos sattuu tämmönen hetki, että mahdollisuus pitää palloa silloin, kun vastustaa ykköskenttä on kentällä. Niin, että jos saavat sen viettää pois pallosta ja vielä vaihtoa ilman palloa, niin varmasti on heille niin kuin etu. Juuri, ja näin on käymässä. Nyt! Kyllä. Näin uskon, että on sieltä tuli nyt. Ja kotiyleisö antaakin aplodit siinä ykköskentä. Joo, ja valtavaa. Niin se on siis se klassik saanut siellä jäähy, että tuota... Katsotaan, mä tulin jossakin tuosta karvaustilanteesta varmaan joku mailaan lyöti, että tuota... Kotijoukkue pääsee yli kolme todennäköisesti. Kyllä, maali on tyhjänä ja puolella viitta vastaa nyt. Hetken pääsee Ulssi jauhamaan tässä. Todennäköisesti mailla on lyönyt tuossa syynä, mutta se selviää kohta. Ebelin! Ebelin tuelle, ei oo kiirettä. Lintola! Hyvä syöttö. Ja nyt on pienempi kulma. Ai. Hei, se olikin näköjään vaihtovirhe. Kuusi pelaajaa kentällä näyttää ja nyt soi legendaarinen Pat ja Matt musiikki. Muistat 80-luvulla, kun ollaan junnuna katsottu tätä. Kyllä. Että tuolla joo, ilmeisesti siellä klassikilla väärä vaihto, että kuusi kenttä. Joo, väärä vaihto on oikea nimi, mä sanon aina vaihtopuhe. Mutta mennään tällä. Ottelu on pelattu 28-55. Selostajana Juha Lauttipyräolo ja Timo Kukkonen asiantuntijana tänään. Ja täällä on hyvä, kun pitkittyy tämä tilanne, niin tuo musiikki kuuluu pitkään. Meillä on erittäin hyvä tiimit, on soittanut tuossa metallikkaa tänään ennen peliä ja nyt tulee sitten oikein tänne legendaarinen musiikki. Joo, selvästi loppuotteluarvoinen DJ. Kyllä, ehdottomasti. Ja nyt on Ulssilla lähtee ja ajassa 45. Siellä on Ebelin, Lintala. Ja nyt on hyvä paikka. Aivan loistava puolustaminen klassikilta. Ja uusveto! Ja 3-3! Minuutti 44 jäi rangaistusta jäljelle. Lintala paukuttaa tuonne oikeaan alakulmaan linsapullakarkuisen vejon. Ja sille hei, hyvin pelannut maalivahti Matias Koreko on maa tällä kertaa mitään. Klassikin väärä vaihto kostautuu tilanteeseen 3-3. Timo, mitä sanot? No joo, että siinä Ulssilla oli selvästi tommonen sovittu kuvio, että kierrätetään maalin takaa pallo sitten vetosektoria. Ensimmäisen vedon Klassikin pelaaja peitti, mutta toista ei. Että tuota, oli kyllä erittäin hyvä veto Lintalalta, että aivan tuonne tolpan juureen maalivahin jalan yli. Että tuota, erittäin hyvä suoritus. Ottelu on pelattu 29-11 ja Ulssi Classic tilanteessa 3-3. Ulssi tasoittaa 3-3. Maalintekijä numero 64. Lintala! Tässähän syöttöpisteen puolella Lintalan Kalle maalin tekijäksi. 29-45 pelattu ja nyt on kuuluu täältä katsomasta Kalle Lintala. Kakko. On täällä huikea meininki täällä. Kyllä tää peli pitäisi olla paikan päällä katsomassa. Kakko. Haverinen. Hyvä yritys tuonne Länsälle. Länsä tuli tuosta aivan loistava, taitava kätinen puolustaja. Länsä. Miettinen. Länsä uudelleen. Kakko. Ai! Nyt tuli paha pallon menetys. Mutta! Ja uutta paikkaa tulee. Kakko tulee voimakkaasti. Saa pallon uudelleen. Haverinen.
Haaverinen pitää palloa. Tuleeko pallon riisto? Haaverinen tulee vielä pallon alle. Nyt ei vaan käsi mailaan lyö missään tapauksessa. Ei ollut puhas riisto siinä. Tietysti Klassikki vähän huuttaa. Klassik tulee vahvasti. Ja nyt tulee varmaan vedon paikka. Ampuuko kaukaa? Ei. Levittää vielä tänne laitaan päin. Klassikilta hyvää. Hyvin pelattu tuohon. Vetopaikka. Länsä saa pallon. Pellaa ylöspäin. Miettinen. Ja nyt pelaa taas. Järni kävi tekemään karvaustyön. Ja Olssi saa sinne nyt kolmoskentän, joka on tänään hoitanut kyllä oman kottinsa hyvin. Kivilopu. Kyllä, molemmilla joukkueilla kolmoskenttä on hoitanut kyllä roolinsa erittäin hyvin. Kyllä, ja monesti pitkässä sarjassa varsinkin korostuu se, että on hyvä kolmoskenttä. Että ei luo niin kuin kahden kentän varrella laske peliä. Nimenomaan. Olssi tulee hyvin. Virkkala. Virkkala taisteli loppuun asti siinä. Puhtaasti pallo riistettiin, ei ollut syytä. Siinä kohtaa vihellellä. Klassik pitää palloa hyökkäyspäin. Nyt tänne hyökkäyssuuntaan. Kyllä se ihan oikein meni. Ja nyt ottaa Olssi sieltä. Molemmat oikeastaan pitkälti ykköskentä ratalle. 32-03. Pelattu ja 3-3 tilanne. Louhelaiselta palloriisto. Kohtuullisen puhtaan näköinen, mutta ehkä pieni mailaan lyönti tuli. Näytti tännekin puhtaalta, mutta tuomarika siinä vie metrin päässä seisoo, niin eipä siinä. Kyllä se juuri näin on. Ja Klassik lähtee hyökkäämään. Siellä on ykköspakkipari. Nyström Karttunen nyt. Kaukaa veto, hyvä torjunta ja hyvä palloristo ja vasta hyökkäys. Lintala siellä, edellisen maalin tekijä. Onko uutta paikkaa tulossa? Nyt Twist. Palloristo on puhas, Twist saa kuitenkin uudelleen pääsee pallolle. Ai nyt on paha, nyt on erittäin, oi! Nyt tuli erittäin paha pallonmenetys, mutta Klassik ei pystynyt hyödyntämään tätä paikkaa. Joo, siinä sattui Olssille paha pallonmenetys ja vaarallinen paikka, mutta ei tällä kertaa kostautunut maalin muodossa. Kyllähän näitä molemmat joukkueet varmasti kyttää, että kun tulee tommonen hetki, niin sitten isketään terävä. Ja maalivahti Karvosen Matti nosti kypärän päästä ja antoi varmaan omille vähän palautettakin tuossa. No varmasti, että ei. Ja syystäkin. Että ei toista kertaa kokeilla. Joo. Ja Olssi lähtee hakemaan pallonhallintaa. Kakko, Haaverinen keskustassa. Laitahyökkääjä. Mutta vähän pelipaikat kiertää tässä hyökkäystilanteessa. Haaverinen saa pallon. Ottaa tulumaukseen. Järni, Haaverinen. Ja Kakko nyt juoksee ohi tilanteen. Länsä Miettinen. Loistava pelastus siinä. Nyt Karvonen ottaa Kingsaverin toiseen suuntaan. Ja Olssi lähtee painaa. Haaverinen. Länsä. Nyt voitaisiin vaan sanoa, että tää on sitä sulle mulle. No, tämä on kyllä just sulle mulle peliä tällä hetkellä ja varsinkin Olssilla on vähän tommonen, että varmasti valmennus toivoisi enemmän tuota pallon kontrollia, että nyt jää pallollinen aika lyhyeksi. Niin on, kyllä. Nyt on vähän tämmönen, toki viihdyttävää kattua, mutta jännittää kotijoukkueen puolesta. No näinhän se on. Erityisesti. Kyllä. Nyt on taas Klassikilta tämä kenttä, joka on tänään onnistunut, niin kentällä kolmas kenttä siellä on laitahyökkääjä, joka on kaksi maalia jo iskenen, niin että täytyy olla tarkkana. Kolmonen myös Olssilta sisässä. Nyt koitetaan juoksemalla hakea uusia tilanteita. Elamaa lähtee karvaa hyvin. Ei osu mailaan. Kivilompolo.
kulmauksessa jälleen. Ja tärkeä torjunta. Tuomari kauempaa piesi itseänsä ton tilanteen, näki ehkä paremmin tuolta puolen ton käsillä sille kääntöön. Joo, siinä klassikin pelaaja yritti ajaa maalille ja hyvin Jussin pelaaja oli taas hyökkäjä ja maalin välissä. Sai siitä sitten klassikin pelaaja joutui pikkusen rikkomaan. Valtavaara. Kvist. 35 pelattu. Kannustuksesta ei jää kiinni. Kauhelainen. Valtavaara. Rauhassa haetaan paikkaa. Klassik. Arvaa strategisesti tarkasti tiettyjä paikkoja. Kauhelainen. Ai, että oli Ebelingille loistava pallo tuohon väliin. Ebelingin veto vähän takakulmaan ohi. Ja päätyssä mennään Klassikin toimesta. Vielä. Nyt mennään kovaa. Päästään vaihtamaan taas. Joo, siinä osu pallo ero tuomaria, niin sillä kiista pallo. Osuu sillä tavalla, että se vaikutti pelliin. Niin. Kyllä. 35-54. Houssi ottaa sitä kakkoskenttää laatikkoon. Ja... Averinen voittaa. Kiistapallo. Jäärini mukana. Nyt pääsee vastahyökkäykseen. Kakko kuitenkin. No, peli soi ja Klassik jatkaa tuosta. Minusta tuo katon riisto näytti puhtaalta, mutta saatko olla jotakin muutakin? Joo. Siinä oli tuomarilla hyöty päällä ja otti sitten tuon se rikkeen takaisin. Tuli aikaisemmasta tuolta kulmauksesta sitten. Joo. Ja Klassik tulee. Mutta Takko haastaa. 1-1. Hyvin saa piettyä pallon. Miettinen. Miettinen tekee tilaa kentälle hyvällä liikkeellä. Lähdetään hakemaan hallittua hyökkäystä. Länsä. Jättää kenttää vähän pidemmäksi tuossa ja kohta lähtee ehkä pidempi syöttö. Jänni nousee itse ylemmäs. Kova taistelu maalin takana. Nyt tulee 1-0 tilanne. Ei, mutta... Kyllä. Oi, oi, oi. Siinä oli tulossa, mutta kyllä nyt Lämsä pelasi tuon. Pääsi vielä palloon alle. Siinä olisi mahdollisuus maalivahtia vastaan yksi, mutta jotenkin Lämsä loikkasi sinne vielä palloon alle. Joo, että hyvin siinä tuli Lämsä takakarvauksen loppuun asti, että kerkesi vielä tuohon pelastamaan tilanteen. Siinä Olssin puolustaja jäi vähän yksin ja Klassik sai siitä riistoa ja siitä tuli sitten vaarallinen tilanne, jonka kotijoukkue vielä kuitenkin selvisi. Kyllä, nyt taitaa olla Klassikilla taas ykkönen, Myllymaa Hakala, Leppänen tuolla kentällä. Otetaan. Olsi lähtee rauhallisesti. Leppänen antaa vähän painetta. Nyt vuorostaan Myllymaa. Lupa Myllymaa oikea latahyökkäjä tässä. Oikeastaan tämä kenttä on Klassikilla ollut aiemmissa peleissä se ylimääräisesti tehokkain. Ja ehkäpä sen takia Olssi tässä ei kiirehdikään. Jälleen kerran. Ja nyt on paha pallon menetys. Mutta siitä! Karvosen Matti pelastaa tämän tilanteen aivan loistavasti. Viime itiasessa Karvonen ei myynyt ittiä, vaan katso loppuun asti mitä tapahtuu. Ja
otti tuon tilanteen 100-0. Joo, että siinä klassikin just tää vaarallinen ykköskenttä sai sen riistoon ja tuota saivat maalipaikan, mutta hyvin siinä Karvonen maltto tilanteen pelata loppuun asti ja hyvä torjunta. Kyllä. Tuo oli ehkä semmoinen taktisesti, että näitä ei miesten ja naisten välissä niin paljon näy, koska tuo oli vähän ehkä, kun sanoin juuri sen, että pallon pitäminen vähän rohkia hyökkäyksien lähtö ja menetys. Kyllä. Mutta ottelu jatkuu 38-44. Ollaan 3-3 tilanteessa P19-SM ja jos Anssi voittaa, niin se on Suomen mestaruus. Jos Klassik voittaa, niin huomenna jatkuu Tampereella ja sitten ratkiaa varmasti mestaruus. Lukemat on varmaan pelin mukaiset tähän mennessä. Kyllä, että ihan vasta ottelutapahtumia 3-3. Ei sinällänsä voi sanoa, että toinen kokisi vääryyttä näillä lukemilla. Kyllä, valtakaara ja pisti. Pidetään palloa rauhassa. Ossi lähtee varmaan hakemaan sen yhden hyökkäyksen, niin kuin tuossa viime erässä Klassik haki sen yhden vielä tähän erän loppuun. 39-30. Nyt pitää välttää niitä turhia pallonmenetyksiä tässä kohtaa. Kouhelainen Evelin. Ja olisiko jo tilaa lähteä ylöspäin. Yksi otto ja nyt eteenpäin Evelin. 9.50. Valtavaara pyytää pallon. Ja nyt voisi sen yhden minun saa vielä aikaa. Valtavaara. Ja se on jo erätauko miehelle, kun aikaa sitten. Niin. Sinäkään. Karvosen Matti käy ottaa hyökkäjälle vähän pallautetta, mutta tää on tästä psyykkausta, eikö näin? Joo, ja varmaan oli psyykkausta puoli ja toisi, että toinen esittää, että en kuullut erätaukosummeria, että tuota saatto kuulla tai saatto olla kuulematta, mutta semmoista pientä psyykkausta. Olssi pääsi nyt tässä erässä tasoihin. Otetaan Timo Kukkonen pikakommentti. Miltä tää erä näytti ja mitä uskot, minkälaisilla eväillä valmentajat viimeiseen erään joukkueet valmistelleen? Joo, erä meni Olssille 1-0 ja sinällänsä, että niinku kummallakaan joukkueella ei ollut semmosia ihan hirvittävän määrä huippupaikkoja, että Olssi käytti sen oman ylivoimansa ja Klassikilla muutama semmoinen paikka, mutta ei semmoista pitkää painostusjaksoa oikein kummallakaan. Ja niin kuin tuossa puhuttiin, niin 3-3 on kyllä pelitapahtumiin nähden ihan oikeutettu lukema tällä hetkellä. Kyllä, ja ehkä semmoinen, niin kuin, että haetaan rauhassa oikeita maalipaikkoja, ei sohita sinne tänne, että yritetään mitään, että kummallekaan maalivahille ei mene mitkään roikku höpö-höpö-vedot. Molemmat maalivahit on pystynyt tekemään aika erinomaisia torjuntoja. Ehkä tässä erässä korostuu, että nyt kotijoukkojen maalivahti Martti Karvonen otti vähän game saveria. Ja kyllä, ja just semmoinen varmasti niinku semmoinen tietynlainen maalinpanos ja arvo näköön tässä pelitilanteessa, että tuota ei lähdetä hakemaan semmoisia yltiöpäisiä ratkaisuja, että ymmärretään, että jokaisella maalilla on tässä kohtaa jo iso merkitys, että tuota. Kyllä. Nyt. Se voi olla maalisuuntaan tai tänne voi olla ratkaisemakin tässä kohtaa. Se voi olla näin, ja 10-20 niin jatkuu ottelu kolmas erää 10 minuutin päästä, niin me palataan Timo Kukkosen kanssa tähän linjalle sitten tuossa reilu 9 minuutin päästä, niin pysyköhän linjalla. Täällä on Kastellissa mökki täynnä. Toivottavasti kuullaan katsojamäärä tuosta. Koitetaan erää tavalla selvittää, paljonko on katsojia. Niin kiitoksia tähän mennessä ja pysykää linjalla.
No niin, tuossa justiin kuuluttaja sanoi, että selostajana Juha Ahola ja Timo Kukkonen asiantuntijana. Timo Kukkonen, mikä ratkaisee ottelun? 3-3 on menty päästä päähän tasaisesti. Ehkä oikeutettu tulos tällä hetkellä. Millä tämä peli ratkeaa? No nythän tämä voi olla jo maalin peli, että tuota, pidät omissa nolla ja teet yhden, niin sillä voitat jo tämän pelin, mutta en usko, että yhdellä maalilla tätä nyt tästä enää voitetaan, mutta että kyllä se varmaan on just se, että niinku maltat puolustaa ja pysyt pallossa. Ja sitten, että maltat odottaa sitä omaa hetkeä, että kyllä niitä varmasti molemmille tulee ja se ratkaisee kumpi käyttää ne. Joo, ja ehkä tuli semmonen taktinen juttu mieleen tässä, että klassikin varmaan kannattaisi koittaa. Koittaa saa ykköskenttä vaihdettua pallolla, vaikka kolmonen on pallolla, vaihtaa ykkönen, että saavat pallon, koska kolmonen joutuu nyt tulleen pallottomana hyökkäjät, jotka on ollut tehokkaita ne monta kertaa, että tavallaan. No niin, nyt jatketaan peliä. Otetaan kukku, koitetaan kuulla nyt. Ja os lähtee, saa pallon haltuun ykköskenttä. Ei, siellä on vähän sekakenttä. Kolmas kertaa hyökkäjät aloittaa näköjään siellä. Tämä on varmaan taktinen, mutta ehdottomasti. Joo, ja voi olla, että Oulussa on hakenut pieniä viisikkomuutoksiakin, että jos siellä on katsottu, että joku on kuuma pelaaja, niin varmasti alaisitaan enemmän minuutteja tässä kohdassa. Itse asiassa joo, siellä on Ebeling, Lintala, Kvist. Valtavaara. Taitavasti Holssi nyt kyllä pitää tätä klassikin ykköstä pois pallolta. 40-45 pelattu. Kolmas erä. Tässä voi ratketa Suomen mestaruus. Katsojia on yli 800. Olikohan 822, jos oikein kuulee. Valtavaara. Nyt tullaan hyvin. Ebeling. Pieni selkäättönäisy, mutta tuomari ei sitä ota. Lintala. Lintala pitää uudelleen palloa. Ja päätyn kautta. Sieltä tullaan. Vahvasti nyt. Pisti ampuu, mutta sen ottaa puolustaja. Sai tulla. Lehtonen Samulikus sai katkaistua tuon. 41-17, 3-3. Joo, ja taas siinä Olssi viisikko onnistui, että klassikin ykkösviisikko ei nyt sitten koskenut palloon kertaakaan. Kyllä. Ja pallonhallinta jatkuu. Kakko. Haverinen. Järni maalin takana. Saa pallon nyt. Järni. Haverinen. Hyökkää tuntaa. Tämä Olssin kakkoskentän hyökkäjät on hyviä pitää palloa maalin takana. Olen itse ainakin kiinnittänyt huomioon. Joo, että tuota ovat hyviä suojaajia kamppailemaan tuon pallon kanssa. Että tuota voittavat kyllä järjestää noita omia yksityisiä tuolla. Kyllä. Ja hyökkää tuntaa jatkuu. Ja esimerkiksi kakko saa aika hyvin rääpästyä pallon takaisin, vaikka menettäisiin hetkellisesti niin puhtain keinoin. Kyllä, juuri näin. Haverinen. Järni, Haverinen, pistää hyvin palloa, loistava syöttö, kakko! Klassikko on kuitenkin hereillä tuossa tilanteessa. Järni, Haverinen. Nyt Haverinen kaiveli sieltä haarovälistä, tökkäs palloa, niin se on heti, ei haaroihin, vaan sieltä välistä, niin se on heti pillisoin. Kyllä joo, jalkojen välistä ei saa pelata tossa, että ovat kyllä hyviä suojaamaan kulmissa ja kamppailemaan tosta, että, mutta vois ottaa semmosen jutun, että joskus pelaisivat viivaankin, niin saisi se peli vähän happea sitä. Juuri näin, joo, se on sama. Elomaa Virkkala ja Kivi Lompola mukana. Nyt on Elomaa, pitää hyvin, suojaa. Nyt haetaan alempaa, otetaanko viivaa mukaan? Kyllä! Juuri niin kuin annoit neuvoa. Kaukaa veto! Sen kyllä hyvin puolustaja tuossa esti. Siinä tuli selkeä mailaan lyönti. Ja nyt siellä tuomari vähän puhuttelee sitten. Joo, ilmeisesti oli ollut vähän siinä maaliedustilanne tuommoinen, että tönitään puoli ja toisin vähän
tilanteen jälkeen, mutta tuota, eipä tuosta nyt mitään rangaistuksia kummallekaan kuulu. Vähän tämmöstä tsyykkäystä. Niskala Sami ja Koistisen Matti tänään tosiaan erotuomari kaksikkoja. Alusklassi 3-3, 42-25 pelattu. Joo, ja erotuomarit on mielestäni hyvin tässä tällä hetkellä vihentänyt, että ei sinällänsä mitään isompia olekaan, mutta linja on ollut tasapuolinen molemmille. On, ehdottomasti ei oikeastaan mitään huomauttamista. Paha paikka! Twistisuoja oikeastaan estää hyvin tuossa jaloilla ja kropalla laukauksen. Nyström, ykköspakkipari on taas kentällä ja Karttunen. Ja ykköshyökkäijät on siellä nyt. On se osa-aina. Kiertonen. Eemelin! Eikö? Aika! Eemelin aivan mahtavasti sai pelattua pallon Lintalalle. Oli siinä kyllä aika lähellä, ettei jos voinut tulla periaatteessa rankkari, mutta ehkä ei siinä sitä riittävää tönäsyä ollut. Joo, ja tuomari oli taas hyvin sijoittunut ja eipä siinä mitään. Että entä semmoista tietenkin, kun mennään kovaa maalia kohti, niin siinä sitten äkkiä mailat poliiseen, mutta tuota... Eikä protestointiakaan tullut, mutta näytti vaan siltä, että aika lähellä olisi voinut olla, mutta varmasti oikea tuomio. Kyllä. Peli jatkuu. Nyt Klassik haluaa päättyä. Klassik pääsee jatkaa, Olssi ei pääse vaihtamaan tässä kohtaa, ei ehkä ole tarkoituskaan, mutta... Klassik pitää nyt palloa siellä hyökkäyspäädyssä. Klassik kierrättää aika monesti tänne alas palloa takaisin. Hyvät on liikkeet. Haetaan varmasti jonkunlainen laukaus tästä. Hyvin Olssi on... Olssi on... pitänyt siinä neljän, mutta juuri kun pääsin sanomasta, niin nyt sitten numero 11 Williami Engelman pääsi tuosta kantilla vettään taka-alanurkkaan ja taas tommonen viheliäisen korkunen veto. Kyllä, että tuota siitä sai Klassik kierrätettyä pallon tuonne vetosektoriin. Siinä oli Olssi pelaaja kuitenkin hyvin peitolla, mutta laukaus peito ohi ja varmasti oli pikkusen siinä karvosella maskia, ettei nähnyt ihan kunnolla sitä. Ja tuota, pikkusen sai siinä kättä tai jalkaa väliin, mutta hyvä veto. Hankala torjuttava ja tällä kertaa vetohan oli riittävä. Kyllä, 44-03 Klassikki siirtyy 3-4 johtoon ja nyt kuullaan vielä kuluttajalta sitten Engman Williami maalintekijänä ja Räsäsen Johannes oli maalisyöttäjästä tuohon äskeiseen maaliin. Kyllä, 44-03 Klassikki menee nyt jo 3 johtoon. Maalintekijänä on 11. No niin, Virkkala vääntää kulmassa kovaa ihme, että ei ihan pilli soinut, mutta täällä annetaan pelata kuitenkin. Se on ihan hyvä, ettei ihan joka asia vihelletä. Kivilompolo. Elamaa tai siinä ottaa, ei, Siekkinen otti hyvän katko. Joo, hyvä katko puolustajalta ja siinä suojassa ja Klassik joutui pikkusen selän puolelta tulemaan tuossa laidan vieressä. Vaan Olssi. 44 pelattu nyt ja Olssi alkaa saamaan lisää kannustusta 3-4 tilanteessa. Tällä tuloksella mentäs Tampereelle huomiseksi, mutta on aika varma, että tähän tämä ei jää. Joo, en minäkään usko, että tämä se voittomaali. Ebeling, Louhelainen, Lintala laittaa nyt hyökkäys päässä. Klassik kierrättää taas alakautta. Louhelainen saa katkon. Nyt varmasti Lintala lyö perälautaa asti pressin. Olssi pääsee pallon alle ja rauhoittaa tilannetta. Ennäköisesti tulee pallon pitämistä nyt rauhassa hetkiä molemmat paikkaa hetken päästä. 45-40 pelattu. Louhelainen. Nyt on kulmauksessa Räsänen. Räsänen pitää palloa. Twist antaa siellä vähän painetta.
edellisen maalin tekijä pallolla. Englanti. Ja Silgren haetaan siellä kaksi maalia ennen hyökkääjä. Numero 14. Tapio saapuu tuonne hyökkäyspäähän ja on vähän tommosessa niinku jalkapallon targettimaisessa asetelmassa tuolla ottaa palloa. Joo, että lähdetäänkö siinä kohta laittamaan sitä keskitystä luvulla. Kyllä. Klassikilla hetki on ollut pallonhallinta aika vankasti. Tapio saa pallon. Kulmauksesta. Kumpaan Saarelan Luukas antaa päättyyn. Nyt Ussi pääsee katkolle. Haverinen on kyllä vikkelä jaloista ja käsistä. Kakko. Siinä hienosti tuli kyllä Saarelan Luukas alas asti ottaa tuon oman paikan tuolta, koska siellä oli Ussi hyökkää hyvin. Vähän takaa karvaus ja katkas siinä poikki syötä, että siinä oli ollut sillä kyllä oli hyvä, hyvin katsottu, että siinä oli tilaa laittaa, mutta tuota Klassik pelasi tuon tilanteen loppuun. Kyllä se on tosi tärkeää tässä nuorissa varsinkin näkee sen, että ketkä pelaa alas asti nämä tilanteet loppuun asti, niin varsinkin kyllä senttereistä. Niin kyllä, on, että niillä voi monta maalia ottaa pelissä pois. Ja Saarella on juuri sentterin paikalla, senttereiden täytyy pystyä tulla alas asti. Nyt Olssi lähtee aika yksi karvaa ylempää. Järni ja siellä on sitten pakko Haverinen alentaa. Tarttunen joukkueen kapteeni pitää palloa. Sieltä kierrätetään Nyströmin kautta. Klassik pääsee nyt pitämään ehkä hyvää syöttöä tuota Haverisen mailan alta. Klassik saa ehkä nyt pikkusen tämmöstä otetta, että tää pitäisi saada katkaistua tää pallonhallinta 48.05 pelattuneen. Nyt Olssi lähtee tekemään vaihtoja, samoin Klassik. Kivilompolo on saapunut jo ratalle, sieltä tulee kolmosta. No nyt Olssi selvästi vähän muuttanut tuota kärjen roolia, että siinä yksi mies tekee selvästi enemmän töitä ja koittaa saada häirittyä tuota avausta tai ylempää. Kyllä, sieltä tulee veto, mutta siinä ei maskia, se on Karvaselle helppomasti. Joo, nimenomaan tuo, mutta tuossa ja sitten muut pelaajat on varmasti pallon alla, mutta tuo on vähän, nyt kuitenkin kello käy toistaiseksi Klassikin eduksi, niin palloa ei saa kaveri antaa liian kovaa hallintaa. Joo, ja sitten tietenkin se, että yksi on aika hankala riistää, että siellä on monesti pallollisella joukkueella ylivoima kuitenkin, niin se on hankala saada kiinni. No niin, ja Keskimölö lähtee Elamaa. Paha pallon menetys, nyt on kiire alaspäin. Elamaa pääsee itse. Mutta! Kaukaa nähdään ja numero 11 Viljami Engman rankaisee tuon paikan yläkulmaan ja tavallaan tässä selostajan äänensävystä kävi selväksi, että nyt on tulossa erittäin paha paikka. Oliko tässä nyt sitten huolimattomuus kostautu? Joo, ja semmonen pieni malttamattomuus, että tossakaan ei vielä ollut pakko lähteä eikä pelikellokaan niin paljon näytä, että olisi vielä pakko lähteä niin kuin eteenpäin, että tuota Klassik siinä malttoja kyttäs ja sieltä sai sitten sen katko ja maalipaikan ja peli 3-5. 49-13 peli 3-5. Maalintekijä Viljami Engman ja syöttäjänä Jaakko Ruotsalainen. Ja ajassa 49-13 Klassikin viides maali. Maalintekijänä numero 11 Viljami Engman ja syöttäjänä 92 Jaakko Ruotsalainen. Kyllä. Tänä päivänä itse asiassa Klassikilla on nyt muut kentät ollut tehokkaampia kuin meikäläisen povaama ykköskenttä, niin kyllä. Mutta tämähän se on, jos haluaa voittaa mestaruuden, niin se on oltava näin. Ei voi olla yhden kentän varassa, niin kuin sanoit tuossa ennen. Nyt pelataan futista. Elamaa. Otetaan Lintala. Pikkusen. Korjaa Ebelin Lintala. Ja Louhelainen. Nyström, Karttunen sillä pakkiparina. Aika paljon tätä ykköspakkiparia on pelottanut kyllä.
pakkipareista. Ja nyt Poloriitto. Ja Altavaara ottaa pallon. Siellä on karvaus aika korkealla hetkellisesti. Nyt ne rauhoittaa. Twisti näyttää siinä. Altavaaralle rauhoittaa, että vaihdetaan kentät. Haverinen. Aaro Haverinen tulee hyvin tuonne päättyyn. Jälleen kerran. Nyt pitää saada maalipaikka. Haverinen viettää hyvin palloa. Ja nyt! Mutta siinä oli kyllä erittäin hyvä peitto. Moisala syöttää sinne, mutta siellä on Haverinen. Kyllä ihan ansaitusti vapari. Haverinen sentterin paikalla teki työt alaspäin, kävi nappaan Marian pois ja jatkoi ylöspäin. Hyvin jakso sentteri tehdä töitä molempiin suihin. Kyllä. Hyvä syöttö kulmaukseen. Haverinen ottaa nyt tonttia lujasti. Järni pitää rohkeasti palloa. Saa karvaukseen päälle rohkeasti pelattaa Haverinen. Hyvä veto kakolta tuohon, mutta kyllä nyt oli siellä Orelin Matias paikallaan ja nappasi tuon kiinni. Toki näki sen ihan hyvin, mutta veto ei ollut huono. Ei, hyvä veto, mutta hyvä torjuntakin myös, että hyvin siinä Ols haki tuon tilanteen. Haverinen tekee työt alas asti ja näin ollaan. Mutta Classic jatkaa. Järni lähtee kuitenkin tuosta vaihtoon siellä vaihellaan ja nyt varmaan alkaa enemmän taktisia temppuja tulemaan valmennukselta, ketkä on aina ratalla missäkin vaiheessa. Joo, ja varmasti Oulus lähtee tässä nyt pikkusen nostamaan karvausta, että tämä on tappia asemassa ja sillä ei ole mitään merkitystä, että monellako maalilla tämä peli nyt sitten mahdollisesti häviää. Juuri näin. Silloin rohkeasti pitää pelata, jos meinaa. 3-5 tilanne ja Kivilompolo saa pallon nyt, lähtee hyökkäykseen. Hakko! Ei osu puolustajia ainakaan tuomarin mielestä ja Classic pääsee jatkamaan tuossa 52-24, tilanne 3-5. Jos joo, näihin lukemiin päättyy, niin Tamperella jatketaan huomenta. Joo, huomenna. Nyt on ollut selvästi sopinut, että nyt otetaan ylhäältä kiinni. Että kyllä, Siekkinen tekee kovaa työtä tuolla, että saataisiin pallo riisettyä kotijoukkueelle. Tulee vastahyökkäyksen paikka, Siekkinen eikä osu maillaan. Siinä. Oh. Tuomarit näkee paremmin. Keskimelö. Elamaa. Suojaa hyvin. Kivilompolo. Nyt pallon menetys kiire alaspäin. Elamalta puhas. Riisto yritys. Varmaan Ossi vaihtaa ykkösen tuolta osittain ainakin laatikkoon. Mutta 53-22. Haluaisi lähteä hallittua hyökkäystä hakemaan. Täällä on Rebelin. Saa pallon uudelleen, lähtee kulmaukseen haastaan kovasti. No, Karttunen vastassa. Rebelin. Valtavaara. Viis. Aika hallitusti pitää Classicin pakan kasassa. Joo, että heillähän, kellohan käy heille, että ei tarvi mitään yltiöpäisiä riskejä, mutta sitten ei enää kyllä uhkaa. Kyllä. Valtavaara rohkeasti kampia kulmaa itsensä tuossa. Siinä oli kyllä Valtavaara antoi vähän palautetta tuomarille, koska hän oli pallohallussa. Ei olisi ollut pakko viheltää. Toisaalta Oulu saa nyt hyökkäyspäästä ja taitaa ottaa aika lisän tässä kohtaa. 54-16. Pelattu 3-5. Mitä luulet, että Oulun valmennus käy nyt läpi tuossa? No sen verran näyttäisi olevan kellossa aika, että varmaan käydään jo sitä, että jos tämä tilanne tässä jatkuu, että missä kohtaa lähdetään ottaa maalivahtia pois ja pelaamaan sitten 6-5 vastaan, että sovitaan ketkä pelaa ja
ketkä ottaa palloa pois ja tämmöistä. Että varmaan nähdään jonkunlaista niin kuin pientä erikoisviisikkoakin tämmöisessä tilanteessa. Kyllä, ja tämä on kuitenkin niin nopeasti kääntyy salibändissä tilanteet, että tähän kun yhden maalin Olssi lyö, niin se on vielä pelissä mukana. Ja olin selostamassa tuossa T18 rankkojen peliä keväällä, niin se oli 2-7 jo tilanne. Ja mä sanoin sen pari minuuttia ennen loppua, että eiköhän tämä ole jo taputeltu, niin 6-7 nousi 36 sekunnissa rankat ankat. Vielä jäi se viimeinen tasoitusmaali, mutta joo, on tää uskomaton laji. Tää voi kääntyä niin nopeasti. No ja eihän tässä kellossa aikaa ja Olssihan ei ole kuin kahden laukauksen päässä tässä. Että tuota, kaksi laukausta ei vaadi paljon aikaa, niin tää peli on sitten tasan. Mutta seuraava maali on aika iso suuntaan tai toiseen. Että onko se kolmen maalin johto vai yhden maalin johto? Kyllä. Hyvin tasaisia molemmat joukkueet ollut. Lasikko on ollut pikkusen tehokkaampi. Kyllä. Ehkä En pystyisi pelillisesti antaa kummallekaan, että on ollut selvästi parempi. Ei, että Klassikko on käyttänyt omat paikkansa vaan paremmin. Kyllä. Haverinen pallo. Haverinen kakko. Kakko Haverinen kiemuttelee maalin takana. Ja nyt otetaan paketta. Miettinen. Sieltä tullaan jo Haverisen vetoon. Vähän näkökulmaa ohi. Kakko. Pitää nostaa päätä ylös, ettei tuu katko. Klassik aika hyvin ajaa tuonne karvauksien ylös, mutta joutuu hittaasti lähteä liikkeelle. Länsä tulee kuitenkin hyvin kaveriksi. Länsältä Haveriselle poikittaissyöttö. Järni pitää pallua. Länsä mukaan. Ja nyt on vedon paikka. Mutta loistava katto siinä kaksi maalia tehneeltä Viljami Engmanilta. Tärkeässä saamassa Klassikin kannalta. Kyllä. Nyt on kirja lastaan taas. Nyt olisi vastahyökkäyksen paikka, mutta pallo pomppii sulle mulle. Hyvin pelaa taktisesti Klassikki tällä hetkellä. Oikeaan saumaan iskee karvauksen ja tässä sai pallon tuonne. Saa rauhoitettua, saa uudet tuoreet miehet kentälle. Kyllä, ja varmasti haluavat vie pallon tuonne omaan hyökkäyspäähän ja pitää kauempana palloa heidän maalistaan ja pallo pysyy tuolla Olssin hyökkäyspäässä, niin kellohan käy heille. Kyllä, ja silloin kun pallo on irti, niin voi iskiä ja nyt sieltä Klassik lähtee piettää palloa kulmassa, tuskin sieltä koittaa nopeasti ulos tullakaan, niin nähdään ne. Klassik aika hyvin pitää, nyt täytyy laittaa vahvaa. Kyllä lähtee sekuntia kellosta, mutta nyt Virkkunen pääsee sinne palloon, joutiin ja mälliin. Siekkinen saa piettyä pallon hyvin ja nyt saa pallon omille, mutta tästä on taas pitkä matka tuonne hyökkäyspäähän. Kyllä, ja nyt Ols ottaa maali vähin pois ja lähtee kuuella viittä vastaan. Nyt eletään ottelun ratkaisuhetkiä. 55 pelattu. Eemelin uudelleen. Kakko. Haverinen on maaliedessä. Veto osuu Haveriseen. Nyt Eemelingillä on kiire. Tuleeko tuo syöttö, kun olisi mennyt poikittain, niin se olisi ollut tyhjä. Nyt on kiire. Kakko. Järni. Maalivahti tulee takaisin luukulle ja tärkeässä paikassa tulee. Veto menee kuitenkin vähän ohi. Klassik pitää kulmauksessa. Kyllä, yksi ottelun parhaimmista pelaajista tähän mennessä on ollut Engman tuossa, joka tekee karvaustyötä ja saa ansaitusti peliaikaa tänään paljon. Kyllä. Se on ollut Moisolla Hautasaari hyvin mukana tuossa ketjussa. Että kyllä on ollut kakkoskenttää myös. Klassikilla itse asiassa 2-3 kertaa on ollut parempia tänään. Toistaiseksi. Haverinen. Hyvä syöttöyritys aivan 10 sentistä kiinni. Kakko. Eemelin. Haverinen. Kakko. Kupittaa rauhassa. Haverinen. Louhelainen Eemelin luukulla. Nyt lähtee veto sieltä, mutta loistava pelattu. Toreilta tuossa tilanteessa. Kakko uudelleen pallolle.
karkaan liian kauas. Nyt on maali tyhjä, mutta se paikka ei onnistu. Klassik ei onnistu hyödyntämään sitä. Sitä maalipaikkaa siinä Myllymaa. Lupa oli maalipaikassa, mutta nyt meni rystyllä ohi. Kyllä, että nuokin on semmoisia tilanteita, tietenkin kun on tyhjä maali edessä, niin kyllähän sitä äkkiä lähtee yrittämään, vai viekko pallo vaan syvälle ja kuluta kelloa, että tässä kohtaa lähti hakemaan maalia. Eihän siitä nyt voi moittia, kun tyhjä maali on edessä. No ei tosiaan. Lipsahti. 57-47. Reilu 2 minuuttia aikaa Aussilla lyödä pelitasolla ja vie jatkoajalle. Tai jopa voittaa. Kakko ampuu pienestä kulmasta. Ja nyt on pallolla Ebelin. Nyt on hyökkääjiä kenttä täynnä. Ebelin! Ebelin pallolle puolelle. Max Ebelin. Järni on tässä. Vaihtaako Ulti vai ei? Ei vaihda tällä hetkellä. Järni. 15 minuuttia reilu peliaikaa. Kakko. Ebelin. Kakko. Ebelin. Rintala. Kakko. Koittaa päästä pettää tuolta suojauksesta. Järni. Nyt kyllä Klassik puolustaa hyvin. Nyt taitaa peli ratketa. 3-6. 58-48. Joo, että siinä jo kellossa alkoi olla niin vähän aikaa, että Oulu joutui jo pienellä riskilläkin hakemaan siinä, että tuota... Sitten Klassik sai siitä sen riisto ja sitten 3-6 tilanne tyhjää maalia, kellossa kuitenkin vielä minuutti 12, että ei se kolme maalia nyt tekemätön paikka tässä kohtaa. Ei se ihan tekemätön, mutta kyllä Klassik oikeastaan täytyy tässä vaiheessa sanoa kuitenkin nyt taktisesti pelannut aika järkevästi loppujen lopuksi, että ei niillä kuitenkaan tänään hirviä hätää ollut, vaikka Oulussa on tullut välillä tasoihin ja näin, niin... Joo, että Klassikilla on selvästi niin kuin sovittu, että miten pelataan tämmöisillä hetkillä, että niin kuin, silloin kun ollaan johtoa semmoisessa, niin pidetään mahdollinen palloa, että ei tarvi lähteä niin kuin väkisin hakemaan sitä tilannetta, että tuota näkee, että siellä on sovittu tämmöiset jutut. Kyllä, ja täytyy nyt sitten, kun tässä on monta kertaa toistettu. Ykköskenttä oli aikaisemmissa peleissä Klassikilla aivan ensiarvoisen tärkeä näissä hyökkäystehoissa, mutta tänään kakkos-kolmoskentästä on ratkaisuvoimaa löytynyt, ja tämä oikeastaan parhaimmillaan joukkueurheilu, että siellä on monta kenttää, ja kentillä on erilaisia rooleja, mutta kuka tahansa joskus pystyy ratkaisemaan. Kyllä, nimenomaan. Sos painaa nyt karvauksen ihan ylös. Tsekkinen. Pelataan edelleen ilman maalivahtia. Taisi olla Lupa Myllymaa, joka teki maalin, mutta... Ja Hatala Peikalle syöttä 59-15. Kyllä nyt täyttää siltä, että Tampereelle huomiselle mennään, mutta sieltä lähtee vielä. Vielä lähtee veto pikkusen yli maalin Valtavaaralta ja Klassik avaa pitkällä syötöllä. Riskiä täytyy nyt ottaa ja nopeasti tehdä maali, jos meinaa tehdä. Valtavaara, hyvä riisto. Silgreni on pelannut muuten tänään aika paljon minuutteja kanssa ja hoitanut kahteen suuntaan. On. Hyvin pelannut pallottoman roolin ja pallollisen roolin. Kyllä. Aika vahvaa peliä kuitenkin Klassikin puolustajilta. Tässä on nähty. Klassikin penkki on yllällä selkeästi ottavat, että pääsehän nyt sitten tulettaan, kun ottelusarja tasoittuu ja huomenna Tampereella tämä leikki jatkuu. Siinä numero 92. Iskee nyt sitten Klassikille sen ruotsalaisen Jaakko. Iskee nyt sitten semmoisen niitin arkkuun, että nyt pelialakaan ollaan taputeltu 3-7 tilanne. Ja itse asiassa Jaakko aloitti tuolta neloskentästä ja nyt kuitenkin on laatikossa. Kyllä, pelin ratkaisu hetkillä just. Kyllä. Joo,
siellä on yleisö pikkuhiljaa, osa lähtee nyt vähän. Mutta nämä monesti repsahtaa lopussa, tosi tasainen peli, 3-3 lähdettiin tähän erään. Nyt kyllä. Viimeisessä erässä Klassikilla on nyt löytynyt se tarvittava terävyys. Nimenomaan, sillä ei ole merkitystä, että montako nyt toi eroa. Klassikin 7. maali. Voitto on samaarmoinen, vaikka voittaisi Piilämaa. Jaakko Ruotsalainen ja syöttäjä 7-3, Patrik Kaurasainen. Sieltä saattaa tulla korttia maille ja 59-52. Tilanne 3-7. Toisinkin päin on näin käynyt, tuossa oli se taannoin peli, minkä taas oliko se edelleen kotipeli, kun Olssi pääsi sitten lopussa heittelemään maaleja. Tää on urheilua parhaimmillaan ja tällä kertaa Tampereen Klassik oli parempi P19 SM-sarjaa. Mennään ja Klassikin voittoon. Tämä on niin tasaiset joukkueet, että viidessä pelissä vasta selviää mestari. Kyllä, ja eikä tässä nyt silleen, vaikka numerot on selvät, niin ei tämä peliesitys ollut semmoinen, että numerot olisi niin näin selvät, että tuossa pari maalia tyhjiä. Tuollaisia kosmeettisia kaunisteluja noin loppulukemilla, mutta tässä kolmannessa erässä Klassik oli kuitenkin ton verran parempi. Oli, kyllä se oli. Huomenna pelit jatkuvat. Ansaittu voitto heille. Tampereilla. Näin on. Ja huomenna jännitetään. Hienoa, että oululaisia kiinnostaa asia täällä. 822 katsojaa ja livessä on ollut 300-400 katsojaa myös siellä. Tää on urheilua. Tällä kertaa kotijoukkueen kannalta kävi nyt köplästi, mutta onnittelut Tampereelle vierasryöstöstä vastavuoroisesti. Ja huomenna sitten pallo on kyllä tosi pyöriä. Nyt lähdetään kyllä ihan 50-50 tilanteesta, eikö näin? Joo, ei tässä ole hankala nyt sanoa aiempien otteluiden perusteella ja tämänkään ottelun perusteella, että kumpi tässä nyt on ennakkosuosikki. Että ainahan voi spekuloida sitä, että kumpi on niin sanotusti käynyt enemmän kesällä lenkillä, niin se olisi vahvempi huomenna, mutta kyllähän se on siellä korvien välissä varmasti enemmän tuossa huomisessa pelissä. Kyllä se varmasti siellä korvien välistä ratkaisu löytyy tässä kohtaa. Hyvä, tänään meillä ei ole tässä erillisiä mikkejä ja muita, niin asiantuntijana on ollut Timo Kukkonen ja selostajana Juha Vauhtipyörä-Ahola. Me kiitetään täältä Kastellista ja Timo, annatko vielä viimeiset kaneetit, että millä yvällä Ols huomenna kääntää mestaruuden edelleen? No, semmosilla, että pieni maltti tuossa pallon kanssa peliavauksesta. Klassik kuitenkin sieltä muutaman pääsi katkaisemaan ja riistämään, ja niistä sai vaarallisia paikkoja ja teki myös maalejakin. Että pienestähän ne on kiinni, ja eihän siinä, jos pallollinen pelaaja katsoo, että nyt on paikka mennä ylöspäin, niin eihän tekään siitä voi moittia, mutta että niin kuin, mitä enemmän se pallo on itsellä, niin sitä vahvemmilla on. Kyllä, juuri näin. Kiitoksia ja tsemppiä joukkueelle huomiseen kohtaamiseen ja turvallista kotimatkaa Klassikille ja hyvää pelireissua Olssille. Yes, kiitoksia. Kiitoksia.